paikalla. Terve vaan, moi. Sinne tuli semmonen mittari. Siihen tuli muutos vielä. Siihen tuli jo muutos. Se on nyt pidempi, se on 3 tuntia kestää. Semmonen just se liike se juttu. Ne kalastaa sille, ottaa sieltä joku kalan. Tässä on meidän sensei. Tai minä tein sen skeittauksen lähteillä, se minuutin pituinen. Niistä tulee ihan hauskaa. Sitten mä sanoin, että minä en tykkää siitä elokuvasta kuin perheenjäseniä. Ihan niinku missä tahansa muussakin jaksossa varmaan. Sitten ne kaikki loput jaksot on rakennettu silleen, että ne kerrotaankin niiden muiden perheenjäsenien kanssa kokonaan. Siinä näkee, että miten niillä on ihan omat tarinat, että ne nivoutuu siihen sen Michaelin tarinaan jollain tavalla. Siinä niinku paljastuu semmosia uusia puolia kokonaan. Mutta se on hyvä silleen, kun jossakin Reittakon vakiin niin haastattelu, niin kun Spede, tullut just Spede-elokuva, niin se, että on syntynyt uusi eurooppalainen taide-elokuva. Kun on arkinen tila, kun asfaltoitu joku parkkipaikka, lukemattomia seikkailuja voi löytyä siitä parkkipaikasta. Mennään eri kaupunkeihin ja eri paikat ja siinä tapaa ihmisiä. Se on semmoinen niin todella niin elävä maailma. Sitten just, että se mitä enemmän sitä tekee, niin sitä enemmän se tavallaan voi ammentaa siitä, että loistaa tuon Kajaanin uusi uimahalli. Okay, so